Moi vaan kaikille, Meikäläinen on Master ja hei oikein paljon tervetuloa Arkaden pariin. Viimeksi pelattiin porukalla Hypixelin Arkadea, niin nyt pelataan sitten yksin Mindplexin Arkadea. Jepa, täällä on jotain tehty, mulla tippuu frameit niin kuin suunnilleen 60 tässä lobbyssä. Tässä toimii ihan bravo, joo en tiedä. Jännä, mulla on kumminkin sen verran tasokas tietokone, että ei tän... Onks sä tosissas? Enkä edes kuollu! Ui juku. Voi juku pätkä sanoisin. Mut se oli ihan hyvä. Pelastuin. Mä olin jo ihan varma, että nyt muuten ripeti raps, mutta... Ja nyt mulla ei muuten... Tää muuten oli viimekskin ongelma. Mä en tiennyt, minne tästä pitää mennä. Pitääks tää niinku oikeesti vaan... Mä en... Pitäisikö tosta niinku päästä ylitte? Vissiin. No joo, toi on vähän tyy... No mä olin kolmas silti. Et en mä sanoisi, että se huonosti olisi mennyt. Mutta olisi voinut mennä paremminkin. Jos näin voisi sanoa. Ja mikä sitten tulee? Runner. Tää taitaa olla se, että juosta ja lattia muuttuu sun allas, mun mielestä. En ole varma, mutta... No, mä en ole aika varma. Mun mielestä tää oli se. Kyseinen minipeli. Onks mulla jotain täällä, minkä takia tämä kovin paljon lagaisi? En mä tiedä. Ei se varmaan teille näy yhtään, mutta itse tottunut pelaamaan aina, kun 240Hz näyttö, niin vähintään sillä, niin vähän tuntuu höpöltä. Joo, tää on tämä näin. Juuripa tämä näin. Hypätäs tästä hopi. Nyt lähdetään. Oi, mikä toi on? Ai, tässä on nykyään jotain... Kiva tietää. Todella kiva tietää. No, ensi kerralla tiedän, että tässä on olemassa näköjään jotain tommoista. Ei tässä ennen ole ollut mitään tämmösiä kirveitä tai tämmösiä. Tätä on muutettu. En tykkää siitä. Koska mä kuolin sen takia. Jos mä vaan olisin tiennyt ton, niin mä olisin osannut vähän varautua. Mut yhtäkkiä vaan koko lattia mulla vaan punaiseksi. Kuuluu vaan läiskistä ja mä tipun. Toi Hubertus HD taisi voittaa äskenkin. Voittaakohan se taas? Ketä näissä se on? Se on tämä. Tai ainakin se oli list. En mä edes muista. Mä en nyt tarkistan ihan vaan, koska huvin vuoksi. Ja... joo, se voitti sen. Niin mä muistelinkin. No nyt se... Come on, you failed me, man. Nyt tää voittaa tää Shamun. Mä oon aika varma siitä. Okei, ei näköjään. Rekt. Ripperinos. No niin, jos seuraavassa minipelissä pärjättäis vähän pidemmän aikaa. Toi oli vähän... Tommonen tynkä. Joo, koitellaan uudestaan. Mikäs tänään tulee? Tää tulee Dragons. No niin, tää on hauskaa. Koska tässä mun on hyvä. Tai no en mä nyt tiedä. Hei, mullahan on vielä jotain rewardia täältä näin. Vote for Mindplex. Ei kun toi en mä jaksa nyt tota tehdä. Mä tuot jo mun daily rewardin kleimasin, mutta joo. Karl, come on, et sä voi antaa mulle jotain linkkiä. Mulla olisi kohta 5000 gemiä. Saisinkohan mä sillä IS? En mä tiedä, en mä varmaan. Hei, nyt me voitetaan. Mä en oo varmaan tätä minipeliä voittanut kertaakaan, vaan olenkohan? En ainakaan muista, että olisin. Mut nyt mulla on taktiikka, mä menen tonne vuoren huipulle. Jos ei tää... Oho, no joo, se ei kyllä ollut hyvä hyppy. Ei ollenkaan. Hei, come on, meitä on mun suunnitelma, lähdekö nyt pois. Pitää tulla kuokkavieraisiin tänne. No se veti vähän paremmin tämän, mutta... Näin, nyt mekin ollaan täällä. I'm on top of the world. Mä laulaisin nyt, mutta mä ketään ei jaksa kuunnella sitä. Mä vannon, ketään ei jaksaisi kuunnella sitä. No niin, joku kuoli. Nice! Me ollaan askel lähempänä voittoa. Tää on mun uusi kaveri. What's up, my man? Mikä skinni silloin? Silloin on kun zombiskin, niin hui kauhea. Mä oon kun zombikaan jumis täällä. Samalla kun... Maan matoset tuolla kuolee lohikärmeillä. Ei kannattais. Näin vähän koittaa kaartelee pahainteen. Tää on vähän niinku Skyrimi tulee mieleen tästä. Me ollaan tämmöisellä lumihuippuisella vuorella lohikärmeet joka puolella. Selvä Skyrim. Skyrim confirmed. Nyt joo. Noitten kukkulaa nyt tuhotaan täällä kovaa vauhtia. No ei oo enää paljon hengissä. Tai kovin paljon on täällä jonkun verran, mutta...
Ja sitten kaksi kuoli samalla. Nyt ollaan jo voiton puolella. Mutta mitä jos Hubertus yllättää taas? Jaa, ui, ei noin läheltä voi mennä. Äpp, äpp. No joo, selvittiin. Still alive. Sit vaan takaisin ylöspäin. Toivottavasti toi mun kaveri kuolis kohta. Tai sitten mä kuolen. Ui, no se oli aika lähellä. Voisin sanoa jopa, että liian lähellä. Se mun hyppu oli vähän kovempi, mitä mä luulin. No niin, hei, nyt mä jään tänne. Hubertus tulee tänne mukaan messiin, no niin nice. Nice, nice, nice. Onkohan täällä missään muualla? Kaikki on tullut tänne mun vuorelle. Voitteko te mennä pois? Pitäisköhän, tai sit mä lähden. No niin, nyt on taktiikka. Jos muut ei lähde pois, niin mä lähden pois. Ja nyt mä en saa hyppää tästä ylittä, vaan mä haluan hyppää just tämmöseen sopivan. No niin. Ui, lohikärme pois. Tää oli mun taktiikka. Kun nyt noi kaikki kuolee tuolla vuorella, niin mä oon yksin täällä näin. Ja koska mä oon yksin, niin mä en vedä niin paljon lohikärmeitä mun puoleeni. Niin mä pysyn pidempään henkiin. Minä en kaikki nyt katos, tulkaa. Menkää tappamaan noita sieltä. Ja tossa on mitä järkeä, että vaan kaartelette siellä ilmassa. Teidän pitäisi olla saalistajia. No nyt ne kyllä aika hyvin pistelee tuota palasiksi. Ja koska mä olen yksin, niin ne ei osaa tulla tänne. Toivottavasti. Mä uskon, että on hyvä taktiikka. No niin joku, no niin hei, mä oon jo kolmas varmasti. Voitaanko mä ensimmäistä kertaa? Tai no mä saatan olla voittanut tämän, mutta en muista, että olisin voittanut. No niin, sinne taitaa mennä toi toinen. Lensiks toi just äsken toi kaveri, vaan lagasko se vaan? Se oli meinaa ilmassa, mutta se saattoi vaan lagata. No nyt me nähdään. Okei. Okay. Eiku. Lensiks se tosiaan noin pitkään? Mä en osaa sanoa tosta mitään, tai siis niinku, että vetikö se Dragonin mukaisen noin korkealle. Saatto vaan vetää ne kyllä aika korkealle heittää. Se vähän aikaa näytti siltä, että varmaan flyhäkki. Mut en mä usko, se oli vaan todennäköisesti, että se... Mut siinä oli kyllä kaksi tosi epäilyttävää, niinku ensiksi se jää siihen ilmaan, mut se saattoi johtua lagista, ja sit sen jälkeen se lähtee niinku tosi korkealle. Mikä saattoi johtua siitä, että Dragoni heitti sen vaan. En mä sano mitään, koska se saattoi olla kumpi tahansa. En lähde sanomaan mitään. No ainakin jos sillä olisi ollut, niin se todennäköisesti olisi, jos se olisi tohon noin paljon haksannut, niin se todennäköisesti olisi sitten pelastanut itsensä ihan lopultakin. Mutta joo. En lähde tuosta tapauksesta sanomaan mitään muuta. Mikä on seuraavaksi? Turf Wars, no niin nice. Tää on niinku parasta. Pitäisikö mun laittaa ihan noi, missä tuolla on partikkelit päälle tätä varten? Voisin jopa. Koska nämä on harvinaisia. Näitä aika harvalla näkee. Ainakaan päällä. Minä olen yksi heistä. Keltä tämmöinen on. Ja näin alkaa. Me ollaan naisia, me ollaan vielä punaisiakin. Tää sopii hyvin meille tämä. Mitä jos mä koittaisin pelata tästä? No niin, nyt haaste. Turf Warsia tästä kolmannesta persoonasta. Ensiksi me rakennetaan meille talo. Kyllä, talo. Tämmönen kiva mesta. Mitä sä nyt tuut mun eteen rakentamaan? Me rakentamaan omat mestat. Ja mä nyt haluun vähän jotain erilaista, niin sen takia tämä kolmas persoona. Sitten tehdään tähän tämmönen hyppimisalusta. Sit vaan levennetään. Sen verran mitä aikaa riittää. Kauan tässä on muuta aikaa? Ui, viissekka. Mehän kuollaan kohta. Näin. Hienoa. Rip. Tää on itse asiassa aika hyvä. Tästä näkee niinku tosi laajalle. Mutta tässä on se, että tässä ei sit kyllä nää täsmälleen sitä kohtaa, minne itse ampuu, niin sitä ei näe. Mutta tässä pystyy niinku tosi hyvin vakoilemaan, että missä niinku on. Mut joo, tässä ei niinku kyllä osu yhtään minnekään. Niinku vähänkin pidempään matkaa varmaan. Mun koitetaan nyt silti. Mä lupasin, että mä vedän tän tällä... Tästä persoonasta, niin vedetään nyt sitten. Tuolla on paljon porukkaa, jos mä ammutaan ihan sokkona sinne, niin se saattaa osua johonkin. Ai, mitähän? Tuliks joku niinku, joku tuli tolla kitillä. Eiku ei, se oli meidän puolella, en tiedä mitä tapahtuu, ehkä joku vaan ampu. Joo, joku ampu mua, mistäköhän se osuu muu? Jaa. Ehkä sekin ampuu vaan sokkona jostain muualta. Tää on, joo en suosittele tätä, tälle ei osu yhtään mihinkään. Tai no joo, sinne osutti. Ja, snaippausta. Nyt vähän
Mun sniperis, ei kun se oli oma, mun sniperiskillit ei nyt oikein oo ihan kohdallaan. Mut sinne päin, ja mä saan jo 2 tappoa tässä. Että silleen vaihdetaan täältä vähän linnaketta. Tuolla on paljon porukkaa, jos vaikka osuisin johonkin. En näköjään kyllä osu, mutta... You killed! Aha, okei, okei, nice. Me saatiin tappo. Nyt me ollaan tosi haavoittuvaisessa paikassa. Mutta ihan just tulee build timea. Noin. Sitten vahvistetaan. Me muuten ollaan voittamassa aika paljon joltakin. Että ihmeessä nyt puolustuksia eteenpäin. Ajetaan ne sinne nurkkaan. Ei anneta niille mitään niinku vapautta. No niin, tässä on nytten mun paikkani. No niin. Tää mä en tiedä minne ampua. Ai. Sattui. Kovasti. Se tuli tuolta mun selän takata. Se koitti sniikata. Tai no se onnistuki siinä. Mutta joo. Niillä on enää 16 palikkaa jäljellä. Me dominoidaan. Me ollaan paljon parempi jousiampuoita meidän tiimissä. Mä nyt en voi sanoa, että mä olisin saanut tässä hirveästi mitään aikaan. Mutta joo, vähän jotain erilaista välillä. Silleen edestäpäin katsottuna kolmannesta persoonasta, niin tää varmaan olisi ihan hirveetä. No niin, sieltä napsahtaa. Tappoa. Se meni aika läheltä. Ainakin näytti siltä, että olisi mennyt. Come on, osu nyt päähän jotain. Siellä vaan vilisee ihmisiä, mutta mihinkään ei osu. Tää on tosi hyvä taktiikka tälleen niinku hypätä. Hei, sieltä nyt joku tappoi mun kaverin. Ei, Dobby! Dobby! Come on! Ja sit siellä ampuu kaiken lisäksi joku tuolta jostain muualta. Ne on tasoittanut jo. Nehän tulee dominoimaan. Okei, nyt on pakko tryhardata. Mun on pakko tehdä jotain niinku voittaaksemme tää. Noin. Tuliks täältä joku? Ei se vaan... Ai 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 ai. Noin, napsista. Heti alkoi vähän osumaan paremmin kuin... What? Ei kun aini, koska sille ei oo sitä kittiä, niin ei se pääse tonne meidän alueelle. Se koitti ampua mua, mutta mä osuin siihen. No niin, mä aloin heti osumaan paljon paremmin kuin... Mä voin vaan tuhota näitä. Hehe, hauskaa. Että te pysty rakentaa tähän näin. Ei se mun nuole ei sit niinku lähtenyt. No niin, hei, siitä lähti tosi hyvin. Sinne meni niitten rakennelmatkin. Puskakaa jätkät. Ai, no mä olin aika varma, että se tulee osumaan muhun. Tää jäpä vaan lähtee sniikkaan. Ja toi on muuten varmaan tosi hyvä kitti toi. No niin, nyt me ollaan taas voittamassa siellä kunnolla. Ei ne voi meille mitään, kun mä vaihdon kuvakulma. Sinne vaan. Noin, sieltä tulee kunnon snaippausta. No niin, nyt osuuko? Ei osunut kolmas putke. Olisi ollut triple kill. Tänne, niin. Kato, no niin, etspets. Mut se vähän näytti pelottavalta kyllä yhdessä välissä, mut hei, me voitettiin. Se on tärkeintä. Vielä yhdelle pelille on aikaa. Sen jälkeen lopetetaan tämä arcade-matsi. Mikä täällä on? Bomb Lobbers. Tätä mä en oo ennen pelannutkaan. Tää saattaa olla joku hauska. Ehkä. Mutta joo. Löysiks mä mitään? En, aiku aini, ja se olisi tullut sitä paitsi näkymään tohon, no jos mä olisin löytänyt jotain. Ikävää. Mulla kyllä on aika paljon kaikkea, nyt mä en jaksa laittaa partikkeleita päälle. Eiku hetkinen, muuten pysyy mulla päällä. Cleft click to throw TNT, okei. Okay. Tää on vaan mun tiimi. Bombs away! Pitääkö niinku, miten tässä voittaa? Ihan tappamalla vaan. Hei, miten sä oot täällä? Ei kun aini, mä olin sininen. Oho. Mä olin silleen niinku, mä olin taas ihan jo, että mä oon vaan punainen. Miten tää ampuu näitä näin alaspäin? Eiks mä pysty ampumaan näitä niinku... Ei kun se vaan osu niinku siihen. Nää on kyllä aika jännät nää mekaniikat tässä. Tapoiks mä just jonkun? En mä tiedä, mutta me ollaan vissiin voittamassa taas aika lujaakin. En ne voi mitään. No niin, nyt ne tappoi jonkun meiltä kyllä, mutta meitä on silti, niitä on enää 3. Kaikki menee hutiin. Boom, sinne vaan. No niin, se hyppäs. Tai en mä tiedä, se näytti siltä, että se vaan olisi hypännyt ja kuollut. Nyt, okay, nyt se on vaan 4-2. Ne tekee vähän niinku comebackia. Mä nyt koitan saada tota tapettu. Okay, joo, rip. Hei, mä tapoin se. Ja sitten sinä olet viimeinen.
Mä taisin oo... Toi Clickstar taitaa tarkoittaa sitä, että se niinku osuu taas ihan suoraan. Taas mä osuin siihen ihan suoraan. Oliks se minä, ketä hän tappo? Joo, killetpaa Master Logita. No niin, GG. Mä olin ihan hyvä tässä pelissä. Hei, kiitos kaikille, jotka katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa tykkäysnappia. Ja tilata kanava, jos et oo vielä sitä jostain syystä tehnyt. Me nähdään joskus tulevaisuudessa, että siihen saakka se olisi. Moi moi. Moi.